Mutta okei, hei, täällä on Korpiforest, tervehdys, ollaan ylläri tämmöisen jykevän rungon päällä metsässä jälleen. Ja mulla on täällä tänään meidän kuukauden ihminen Tuomas Palman, tervetuloa. Kiitokset. Me ollaan tälleen virallisesti. Ja missäs niin kuin alkuun, että me aina tykätään niin kuin tehdä näitä meidän niin kuin videoita, ja meillä on niin kuin se iso juttu siinä on myös, että nämä on niin kuin fyysisesti oikeasti jossain paikassa, niin missä me ollaan tällä hetkellä? Tämä on itse asiassa hyvä kysymys. Mä yritin vähän arpoa, missä me tarkalleen ollaan. Ollaan toi Epilä-harjulla, ja tässä on, mä itse asun tuossa kilometrin päässä, mä oon tällä niin kuin tompitusasta suurin piirtein tallailu meneen. Mutta se tässä on vielä, tässä on semmoinen niin kuin vanha kylpylä, mikä on ollut 900-luvun alussa, kylpylän raunioita tässä vieressä, ja sitten tässä alkaa tämmöinen metsittynyt kylpylä ja mitä kaikkea muuta tästä löytyy harjulta, niin on tämmöinen pieni sora-alue, missä paljon käy lapsia suunnistamassa ja muuta tekemässä. Joo, ja toi oli makea, kun sä näytitkin, niin toihan ei ole niinku, mitä sä vasta, on 1900-luvun alkupuolelle ja se oli iso. Se on ollut kyllä iso kylpylä siinä vaiheessa, että olisi ollut hauska nähdä, minkälainen se on ollut, mutta nyt voi vaan arvailla. Kyllä. Ja laittaa taas mielikuvituksen toimii. Aivan, joo, ja se mikä parasta onkin. Mutta joo, eli täällä ollaan, ja ehkä niinku muutamalla sanalla että miksi joulukuun, vaikka ollaan niinku tammikuussa, mutta joulukuun ihmiseksi on vaan Tuomas, niin on, että mä olen ehkä Tuomaksen kanssa varmaan 1,5 vuotta sitten ehkä avaan, ja Valtteralla on niinku tunnettu, ja voiko sanoa tälle näin, ihastuin Tuomakseen, ja hänen mieleensä ja tapansa olla ja nähdä tätä niin kuin maailmaa. Ja me lähti tämmöinen näin, niin kuin mentorisuhde vai tämmöinen, miksi voisi kutsua. Ja sitä kautta sitten Tuomas on, niin kuin, mä oon aina soitellut ja sulla on ollut aina niin kuin, aikaa tuoda niin kuin, sun ajatusta ja näkökulmia tästä tähän niin kuin, meidän tähän Korpiforest-juttuun ja myös mulle niin kuin, tässä niin kuin, että miten mä tässä oon. Ja mä oon siitä niin kun, hyvin kiitollinen ja sitten tähän niin kun, sä pidit myös mulle ja Mikolle sitten tämmösen pienen sparraussession, mikä taas tuli niin kun, ehkä kun nenä päähän, että se tuli niin kun just oikeaan kohtaan oikealta kulmalta, että se oli että tavallaan ne asiat, mitä siinä nousi, niin ne on niin kuin lähtenyt elämään ja niitä niin kuin implementoidaan sitten tähän meidän niin kuin tulevaan. Hyvä kuulla siis. Tämä on ollut itselle hauska semmoinen 1,5 vuoden sessio tutustua suhun ja teidän toimintaan. Ja tietysti silleen niin kuin itse olen ollut oma itseni. Kyllä. Ja sanonut omat mielipiteeni, omat kommenttini, mutta eihän se muuta ole juurikaan vaan vaatinut tästä. Kiva, että jos sitten apua. Joo, ehdottomasti. Ja toi mun mielestä ne on ollut ehkä noin isot sanat tuossa noin, olla oma itsesi, mikä kuuluu meidän arvoihinkin tosi paljon, että sitähän me ollaan. Ei yritä olla jotain muuta kuin mitä ollaan juurikin sillä hetkellä. Ja mä haluaisin tässä näin niin kuin ojentaa sitten, me ollaan menty asteen verran, ne ketkä on meidän kateleet näitä videoita, niin meillä on ollut ennen tämmöiset muoviset plakaatit, mutta nyt me ollaan lähdetty ihan tämmöiseen niin kuin asteen verran, ehkä hienompaan en tiedä, mutta ollaan lähdetty oikein tämmöiseen taulumuotoiseen. Ja mä voisin tässä sanoa, mitä mä oon tänne kirjoittanut, että tässä on niin kuin kuukauden ihminen, joulukuu, Tuomas Palman. Olet aina antanut aikaasi heti alusta asti, vilpittömästi ja aidosti. Sinulla on kyky tuoda kompleksiset asiat yksinkertaisesti ja hyvin selkeästi ymmärrettäväksi. Osaat kuulla, mitä meillä on ollut sanottavana, vaikka se on välistä ollut hyvinkin sekavaa puhetta. Osaat myös hienosti rajata itsesi, joka näkyy myös ohjauksesi fokusoinnissa. On hienoa saada olla sinun sparrauksessa ja saada timanttisia näkökulmia. Kiitos, kun olet itsesi. Iso joo. Kiitos näistä sanoista. Joo, ja ehkä tohon noin, että oikeasti se, että sullakin on kaiken näköistä ollut, mutta sä oot aina löytänyt sen, niin kuin sen slotin siellä, että hei, mä voin jeesaa ja tämmöistä näin. Ja me tavattiin ehkä niin kuin isommin tai pidemmin, ehkä siellä stadissa sä tulit sillä, mistäköhän sä tulit, mutta siinä joo. Kampin luona. Joo.
se oli varmaan kesän alkua. Joo. Arkki 15 ja Evanin konfetti. Kyllä, kyllä. Joo, just silloin. Niin. Joo. Niin siinä jotenkin toi mun mielestä, että mikä oli niin kuin tosi makea huomata, oli, että kun sulle kertoo asioita, niin miten sä oot niin kuin läsnä ja osaat niin kuin poimia ja kuulla ne jutut. Että se on jotain niin kuin tosi... Ehkä mä huijaan hyvin sitten siinä kohdassa, että kuuntelenko vai onko vaan kokenut samoja kokemuksia, että kolahtaa sille. Siis helppo olla silleen tietysti niin kuin, ensinnäkin niin kuin huomannut sen, että hyvien tyyppien ympärillä on helppo olla hyvä myös kiitä. Eli kun tietää, että ihmiset tekee oikeita asioita kohdan, kun on käynyt itse sen yrityspolun jossain vaiheessa, niin ymmärtää, että okei, tuossa kohtaa tämä klikkaa. Ja just niin kuin on, no, kun on käynyt koulun penkillä kerran, niin on helpompi opettaa. Ja se on niin kuin, ymmärtää, että tällä tätä vaikeuksia itsellä oli, niin voi niin kuin arvuutella, että nämä ehkä tulee sieltä. Vaikka loogisesti ajattelee, niin sitten yleensä jotkut asiat on vähän epäloogisia, mitä tapahtuu matkan varrella, counterintuitive, niin niitä yrittää sitten tuoda, missä ainakin itse jäi matkan varrella pulaan. Ja ehkä se on sitten, toisaalta onko se sitten, että kaikki jää samoihin asioihin pulaan vai osaako oikeasti kuunnella ja ottaa niissä kohdissa, missä te jäätte pulaan. Niin se on sitten kysymysmerkki aina, mutta yritän niitä omia kokemuksia ja virheitä tuoda esille. Joo, ja se tuotkin niin kuin tosi selkeästi ja sulla on niin kuin mun mielestä maanläheinen niin kuin suhtautuminen ja näkemys ja sitä kautta se sun ulosanne, mitä niin kuin menee tämmöiselle näin niin kuin vähän Toivottavasti niin metsänläheinen. ehdottomasti. Ja tähän settiin aina kuuluu myös niin kuin, tuon plakaatin lisäksi. Taas muistutan, mä olen luxemburilainen osaksi. Okay. Eli mä oon asunut siellä vielä. Eli tässä on tämmönen Bernard Mazar. Iso kiitos. Kyllä. Tää muuttaa juurikin metsän käsitystä taas tällä hetkellä. kyllä, joo. Oi, iso kiitos, ei starttanut. Joo, mutta näiden asioiden takia Tuomas on meidän joulukuun ihminen tässä voisi niinku muutaman sanan niinku käyttää siihen, että kun me ollaan kumminkin niinku työhyvinvoinnin asialla, ja taukojen ja metsän asialla, että niinku että miten sä itse niinku omassa työssäsi niinku ehkä tauotat tai palaudut tai tämmöistä, näin, onko sulla jotain jippoja tai miten se menee? No, itse asiassa no siis kyllä se kolisi silleen, niin kun, se mitä kerroit, alkaa ymmärtää sen, että nykypäivänä on niin connected joka paikka ja voi tulla, joka tuutissa tulee niin kun lisää. Mutta okei, me ollaan back in business, eli tuossa loppu akku, ja eli Korvi Forest täällä Tuomas Palmanin kanssa Tampereen metsissä. Tampereen metsissä. Mikä se oli se? Epilänharju. Okei. Mä en tiedä, muistatko yhtään, mitä sä olit äsken puhumassa, mutta me puhuttiin joo. Suurin piirtein jotain. Niin, varmaan jäi sitten fyysisestä puolesta kiinni, että miten pitää fyysisesti taukoa. Viikonloppuna tuossa roudasin vanhalta työpaikalta seisomapöydän omaan kodin alakertaan. Okay. Ja siinä sitten samalla, kun mietin, että miten tässä lähinnä kun istuu niin kuin puhelimessa ja telkoissa auttelee startuppeja tällä hetkellä, siinähän niin kuin tulee, se on enemmän kuuntelua työtä, niin sitten tuli tasapainolauta hankittua siihen alle, sen päällä keikkuu ja sitten potkin käsipainoihin ja kahvakuuliin potkin koko ajan jalkoja, niin kun on siinä pöydän alla ja semmoista, mutta siis yrittää niin kuin tehdä varsinkin niistä istumapalavereista. Pieni startup-settejä ei anta niiden haittaa. Joo, jatketaan. Yes. Niin. Kaikkea sellaista niin kuin liikuntaa ja kropan. Ymmärtää sen, että aikanaan oli urheilija joskus 20-vuotiaaksi saakka ja sitten kun et 10 vuoteen tehnyt mitään ja luuli vielä olevansa urheilija, niin jossain vaiheessa kroppa huomautti, että se ei enää ole. Nyt täytyy pikkuhiljaa alkaa pitää sitä huolta. Joo. Se on ihan totta, että toi fyysinen puoli just noissa, niin kuin, että mä huomaan itse näen se, että jos joutuu vähänkin pidempään istuun, niin pakko saada itsensä vaan liikenteeseen. Se on mun mielestä hienoa, että säkin oot niinku huomannut sen, koska täällä on niinku aika isoilla ja ihmisiä, jotka ei välttämättä oikein niinku kiinnitä siihen huomioon. Kyllä, kyllä. Ja sehän kostautuu sitten moninkertaisesti. Kyllä se huomaa. Ja toi mikä sanoit siinä alussa, mikä oli mun mielestä niinku makea kans, että sanoit, että sä teet to-do-listoja, listoja ja tämmösiä näin, niin just Minna Huotilaisen ja Leni Peltosen tätä
uuden ajan muistikirjaa kuuntelen tuossa noin, niin tota, nekin just puhuu siitä, että kuinka tavallaan sieltä työmuistista on hyvä laittaa mahdollisimman paljon tota, niin kuin ylös asioita, jotta se pääsee niin kuin rustamaan muuta, ettei se pidä tuommoisia noin. Ja kyllähän se on niin kuin, että me eletään niin, kuin niin ehkä hektisessä ja kompleksisessa maailmassa tällä hetkellä, että tota, jotta täällä pärjää, niin täytyy huomioida se fysiikka, mutta myös se mieli. Kyllä. Joo. Mikäs sulle sitten, että kun me ollaan metsässä ja tota, sä sait valita tämän metsän, niin tota, mikä sun suhde metsään ja tälleen on? Mä oon aina tykännyt siis, niin kun tietysti niin kun lähtenyt varmaan lapsena ihan mökiltä ja me asutaan tuossa kilometrin päässä, niin siinäkin on ihan pieniä puistoja, missä voi käydä, niin varmaan niin kun, ihan sieltä lähtien niin kun tykännyt olla metsässä, mutta sitten tota, toi ala-asteella alkanut maastopyöräilemään ja miettinyt siis monia tunteja viikossa aina metsässä. Nyt mietin tätä paikkaa justeensa, että mihinkäs tullaan, ja sitten on silleen, ei ole yhtä sellaista metsää varsinaisesti, kun menee maastopyörällä, vaan on siellä metsässä. Ei ollut selkeästi tämä spotti, vaan yleensä on liikkunut metsässä paikasta toiseen. Ja niin tota, toki sitten tuli niin kun paikkoja, mitkä on tosi hienoja mieleen, mutta ehkä se on niin kun, nauttii, pääsee sinne tota, toi pois sitä. Ehkä sitä, just se äänimaailma on yksi tärkeimpiä, sitten pääsee sitten kaupungin kohinasta eroon. Kyllä. Se on niin kun, iso tärkeä juttu. Ja se on täällä vaan niin kun, no, te tiedätte paremmin, teillä on sitten enemmän todisteita, miksi minä tykkään olla täällä. Mutta tota, toi tykkään jostain syystä täällä mielellään. Joo. Joo, ja kyllähän se vaan on, että mun mielestä jonkun artikkelin tuossa luin just, että niin kun, et metsä toimii niin kuin oliko se noin 90% niin kuin ihmistä, et se vaan niin kuin johtaa sinne, että me ollaan niin pitkä aika historiasta oltu siellä metsässä, että vaikka me ei oltaisi niin kuin ikinä oltaisi aina asuttu betoniviidakossa, koska niin kuin Suomessa ehkä rupeaa olemaan tämmöisiä näin, mutta että maailmallahan tämmöisiä ihmisiä varmasti on jo, niin silti kun heidät niin kuin viedään niin kuin metsään silleen niin kuin turvallisesti, ei nyt tiputeta jonnekin umpimetsään, niin ne kokee sen mitä todennäköisemmin niin kuin tämmöiseksi rentouttavaksi ja palauttavaksi. Nyt kun mainitsit tuosta noin, että mikä se suhde ehkä sinne on, nyt vasta tajusin sen, että naapurit kaatoi 5 vuotta sitten, että niiden niin kuin tontti oli ihan täynnä metsän, ne kaatoi sitten tämän kokoisia puita, mitä tässä nähdään ympärillä, niin itse asiassa tätä samaa harjualuetta, mikä jatkuu, eli samaa metsää, niin jatkuu, missä asutaan, niin ne kaatoi siitä 15 puuta niiden tontilta. Ja mä ollaan silloin, kun mä oon ollut 10-vuotias, niin mä ollaan kaadettu 20 puuta pieneltä tontilta. Että se on ollut tämmöinen niin 1004 pläntti, mistä 20 tämmöistä puuta kaadat, niin mähän olen siis syntynyt selkeästi metsän keskellä. Kyllä. Unohdin ihan täysin, mutta ne tontit on ollut täysin tätä samaa metsää, niin varmasti sekin on vaikuttanut. Ihan varmasti. Ja sinne tullut sitten, muistan vielä ne, kun kuuset siitä kaadettiin, niin toi havumajat, kun niistä tehtiin, ne oli aika isoja. Joo. 20 puuta saatiin pois, niin niitä havuja riitti sitten hetken aikaa. Joo, se oli jackpot. Kyllä, joo. Se oli. Joo. Nyt ollaan muistelemaan niitäkin aikoja, niin joo. Silläkin on varmasti taustansa. Nyt näyttää vähän, no onneksi ne vieressä on vielä metsää, mutta tontit on paljaampia nykypäivänä. Joo, joo. On ja tämäkin, niin kuin sanoit, että mitä täällä kilsan päästä, niin pääsee jee tänne näin, niin onhan tämä ihan luksusta. Kyllä. Mut hei, minä kiitän taas hetkestä ja ajastasi. Kiitos. Joo. Ja Korpi Forest kiittää myös teitä siellä. Heips.